Majuri Iiron nimi ja kalatalousneuvojana tässä Prämeren rannikon kalatalon ryhmässä toimii. Jotkut paremmin tuntee kalatalousaktivaattorina, että tehtävän kuva on kehittää tätä Prämeren kalataloutta ja toiminnutta kaupallisten kalastajien ja sitten kalajalosta ja myös vesiviljelyyrittäjien kanssa ja alueen kuntien ja sitten näiden ruokahankkeiden ja monessa mukana niin kuin tämän kalatalouden kehittämiseen liittyen. Että jos nyt tiivistäisi, niin meidän tehtävä on niin kuin edistää tätä paikallisen kalan käyttöä tällä Perämeren rannikon alueella. Kyllähän niin kuin tämän Perämeren alueen kalassa on kovastikin potentiaali lisätä tuolla ammattikeittiöpuolella. Että kalaahan meillä on resurssina tosi paljon, että Perämerellä pyydettyä kalaa on semmoinen 3,5 miljoonaa kiloa vuodessa. Tietenkin siitä 2 miljoonaa kiloa on silakkaa, mutta siellä on myös niin kuin muikkua, karisiikaa, tämmöisiä, joita kyllä niin kuin voitaisiin tuolla ammattikeittiöpuolellakin käyttää. Ja siellä puolella kuitenkin kalaa käytetään tosi paljon, että sehän on käytännössä niin kuin lähestulkoon kokonaan ulkomaista kalaa tällä hetkellä. Ja varsinkin sitten, niin kuin jos mennään julkiselle puolelle, niin eihän siellä paikallista kalaa käytetään juuri ollenkaan, että pieniä määriä silakkaa ja sitten kasvatettua kirjolohta niin on käytössä. No, jos vaikka Oulun kaupunki otetaan esimerkiksi, niin täällä on 200 000 asukasta ja jos keskimäärin, niin semmoinen vajaa 4 kiloa tuolta ammattikeittiöpuolen kautta, eli orekapuolen kautta, niin kulutetaan kallaa, niin se on se vajaa 800 tonnia, mitä niin kuin Oulussa jo ammattikeittiöiden kautta kalaa kulutetaan. Ja se on siis käytännössä kaikki ulkolaista. Ja sitten ajatellaan, että pelkästään oululaiset kaupalliset kalastajat pyytää kalaa Perämerestä, niin semmoinen 800 tonnia. Ja siihen päälle vielä sitten kasvatettu kirjolohi. Kalalajeista, jos ajatellaan vaikka niin muikku, jota Oulussa saadaan se noin 200 000 kiloa vuodessa, niin käytännössä sen pyyntiä rajoittaa meneekin. Et esimerkiksi muikusta, jos saadaan uusia tuotteita ammattikeittiöpuolelle, niin siellä on isojakin määriä mahdollista käyttää. Ja samaa tämä meidän Perämeren oma karisiika, niin nyt syksyllä, kun mätiaika tulee, niin kaikille kalalle ei löydy kysyntää. Et sitä ei voida pyytää tai sitten pelkästään otetaan mätisiltä. Et sille kanssa on niin kuin mahdollista löytää uusia käyttökohteita tuolla ammattikeittiön puolella. No, yksi on se, että niin kuin tästä paikallisesta kalasta niin ei jalosteta riittävästi semmoisia ammattikeittiöihin sopivia tuotteita. Et uusia tuotteita kyllä kaivataan. Ja siellä niin kuin esimerkiksi näissä kalamassatuotteissa, muikkutuotteissa, silakkatuotteissa niin on kyllä paljon potentiaalia ja niitä tarvii kehitellä lisää. Ja tietenkin sitten se, että niin kuin tuotteet täytyy olla pakastetuotteita, että kun varsinkin pyydetystä kalasta puhutaan, niin sitä ei ole ympäri vuoden saatavilla, mutta kuitenkin niin kuin ammattikeittiöpuolella niin niitä pitää pystyä joustavasti käyttää. Toinen asia, mikä on niin kuin este, niin onhan se niin kuin hintapuoli siellä yksi, että kotimainen kala on vaan kalliimpaa kuin ulkolainen kala, että tietenkin siinä se niin kuin toiminnan pienimuotoisuus on ehkä se isoin syy, että niin kuin kaikki tämmöiset alakukäsittelykustannukset, lajittelu, perkuust, jos kalamassoja tehdään, niin ne vaan pienissä määrissä on sitten isompia. Mutta niihin tietenkin jonkun verran pystytään vaikuttamaan, että niitä menetelmiä kehittämällä niin saadaan sitä hintaa alemmas, mutta toisaalta niin itse näkisi sillä, että kyllä niin ammattikeittiöpuolella pitää olla valmiita myös maksaa kotimaista ja paikallista kalasta vähän enemmän. Että se mitä niin kuin sen aterian kohdalla katteessa menetetään, niin se tulee niin kuin imagohyötynä sitten moninkertaisesti takaisin. Että kotimainen kala on kuitenkin tällä hetkellä niin kuluttajien suosiossa ja se on älyttömän terveellistä ja ilmastoystävällistä. No kyllähän tässä niin kuin verkostoutumisen edistämisessä esimerkiksi tämä nyt tässä Perämeren rannikolla käynnissä oleva lähikala-ammattikeittiöhanke on
eriomainen juttu, että siinä esimerkiksi järjestetään tämmöisiä työpajoja, jossa sitten kala-alan toimijat ja ammattikeittiöpuolen henkilöt pääsee verkostoituun, ja siellä tulikin niin kuin tosi konkreettisia ideoita näihin tuotteisiin liittyen, ja esimerkiksi Himangalla on jo Kari-Siiasta alettu tekemään massauskokeiluita, ja siinä on kyllä niin kuin monenlaista potentiaalia ja monenlaisia eri ruokia. Niin onhan tässä alueella sitten muitakin tämmöisiä lähiruokaan liittyviä hankkeita, joihin kannattaa myös niin kuin kalapuolen toimijoiden osallistua, että sitä kautta on myös mahdollista löytää uusia verkostoja, uusia käyttömahdollisuuksia sitten kalalle.